Tervehdys. Se olisi sitten, kuulkaa, elokuu, ja nyt ennen kuin kukaan ehtii sanoa mitään syksystä, niin huomautan, että meidän kannattaisi kyllä muistaa, että elokuu on kesäkuukausi, ja ottaa tässä asiassa mallia vaikka Italiasta, joka parhaillaan valmistautuu Ferragostoon, eli keskikesän juhlaan, jota perinteisesti Italiassa vietetään elokuun puolivälissä. No, jonkunlaista juhlaa meilläkin on, ainakin presidentinvaalien suhteen ehdokkaita ilmaantuu, ja tuorein tapaus on tietysti Mika Aaltola, joka omaan vaatimattomaan tyyliinsä ilmoittautui kilpaan mukaan, ja vaatimattomuudessa hänelle vetää vertoja ehkä korkeintaan niin ikään oman ylivertaisuutensa tunnistanut Paavo Väyrynen. Näitä valitsijayhdistyksiä alkaa olla aika lailla tässä kilvassa, ja se on tietysti nyt hyvä muistaa kaikille niille, jotka suunnittelevat niitä kannatuskorttien täyttämistä, että vain yhden kannatuskortin saaja voi allekirjoittaa, koska jos menee huitaisemaan nimensä kahteen, niin molemmat allekirjoitukset hylätään. Mutta eiköhän tässä joku puoluekin saada. Ennen kaikkea tässä tietysti odotetaan, että kokoomus ja SDP lähtisivät nimeämään omat ehdokkaansa. Mitään kiirettähän niillä ei ole, koska ei tarvitse mitään kannatuskortteja ja ilmoituksia keräillä. Mutta mitä ihmettä Aaltola tarkoittaa sillä, että me olemme kaskinauriiden kasvattama kansa, nimittäin kun se nauriiden syönti loppui suurin piirtein siihen, kun hakkapeliitot toivat 1750-luvulla Pommerin sodasta tänne perunoita, ja kaskenpolttokin taisi päättyä jo 1800-luvun lopussa. Puoluekannatusmittaukset lupailevat jännittävää politiikan syksyä. Yleensä on ollut tapana, että vaalien jälkeen noin puolisen vuotta vaaleissa ilmaistu trendi tai kannatus jatkuu. No, tälle hallitukselle ei näköjään sellaista autuutta suotu. Ainakin nyt Ylen tuoreen kannatusmittaus keikautti oppositioon jääneen SDP:n kärkeen ja jätti kokoomuksen kakkoseksi. Ja näin 4 kuukauden jälkeen olisi tapahtunut jonkinlainen muutos, paradoksaalista kyllä. Juuri siinä ensimmäisenä viikkona, kun hallituksen kesää ei minkäänlainen uusi kohu riepottanut, niin pääsi sitten tämmöinen tapahtumaan, mutta nythän jatko sitten kertoo, mihin suuntaan tästä mennään. Kuun puolivälissä odotellaan seuraavaa Helsingin Sanomien gallupia, ja sitten Ylen seuraava kuukausimittaus taas tulee suurin piirtein niihin aikoihin, kun eduskunta kokoontuu syysistuntokaudelle. Varmaan hallituksen johdossakin jo toivotaan, että voisi tässä niin kuin oikeisiin töihinkin jo ruveta, ja pikkuhiljaa ne lomat ovat tietysti ohi. Nyt jos näitä kohuja ajattelee, niin voisi tietysti kysyä, että kumpi on oikein töpännyt, perussuomalaiset vai tämä niin sanottu etelän media, kun sosiaali- ja terveysministeri Kaisa Juuso ei näytä saaneen aikaan vielä minkäänlaista kohua. Ruotsissa ja Tanskassa pohditaan, miten estää koraanien polttaminen. No, on ehkä turha kuvitella, että Suomessa oltaisiin tässä asiassa jotenkin fiksumpia, mutta ainakin siinä suhteessa tietysti ollaan fiksumpia, että meillä ei tämmöistä tarvitse pohtia, koska uskonrauhapykälä rikoslaissa kieltää uskontokuntien, tässä tapauksessa siis myös islamilaisen uskontokunnan pyhinä pitämien asioiden, kuten pyhän kirjan häpäisemisen, joten Suomessa ei tämmöistä asiaa tarvitse pohtia, mutta pieni vinkki ehkä sinne Tukholman ja Kööpenhaminan suuntaan, että mitäs jos kokeilisitte sitä, että kielletään avotulenteko pääkaupungissa. No joo, tiedättekö muuten, miksi Elon Musk päätti muuttaa Twitterin nimen? Tietysti siksi, että hän huomasi, että osaa se eksäkin visertää.